Oi joo. Heitä Jami. Heitä! Heitä! Heit sinne vaan! Anna palaa! Ei, nyt se sammuu taas. Hui, lähtee leikkimätkin kyllä. Mut siis oikeesti tää näyttää leikki. Ja tää on just päästään taas siihen YouTube-videoihin. Pitää mennä vähän lähemmäs. Ihan oikeesti. Ei se nyt niin paljon leimahda. Laitat siihen juureen sen vaan. Ei se niin paljon. Laitat sinne juureen sen. Oi! Okei, kyllä se leimahti. Niin paljon leimahda, muuten lähti karvat jalat. Saatana. Vittu te ootte kans kavereita. Jussi on meillä kaverit, jumala. Jussi, kova. Video. Otta jalka. Ja koko vittu pätkä on videolla. Hyvä. Kuva ympärissä nyt homma. Näin. Jussi, tänne. Jussi, sama video, kuva ympärissä. Ei pelannut jalkakarvat. Me nyt kyrryttää sinne Sari. Anna palaa! Se on videopätkää kuvattu 70 sekuntia. Ja kyllä perse näkyy jo, hyvä. Hei, kuva tuo. Hei. Thanks for the... Niin, mitä? No tää oli kusi. Ai. Et vie mua sinne palavaan. Kyllä se siellä näkyy, joo. Aika Just silleen niinku se bensa mitä tahansa. Niin. Se on koko leimahdus ne on videolla. Hyvä. Koko leimahdus. Vaat sen korttimet täyteen. Aika